Tervehdys. Piti tulla vaihteeksi tänne meren rantaan, kun Helsingin ydinkeskusta kuulema huhujen mukaan tulveksii maalaisia nyt, kun tänne pääkaupunkiin taas pääsee. Niinhän siinä kävi. 19 kunnian päivää. Nylandsnation, Drömmensam, Levle bara 19 dagar. Se on nyt ohi. No toisaalta kuuleman mukaan mökkipaikkakunnilla pelätään, että kaikki uusmaalaiset rynnistävät nyt sinne. Enpä tiedä, onko se nyt tosiaan niin, että kaikilla uusmaalaisilla on mökki jossain Hornan tuutissa. Entäpä, jos sattuu asumaan vaikka Tampereella ja on mökki täällä Helsingin Töölössä. Uudenmaan sulun purkaminen oli sinänsä asunhauska näytelmä. Nimittäin nyt kun oppositio kyselee, miksei hallitus tee mitään, niin oikeampi kysymys olisi varmaan se, miksi hallitus teki jotain. Koska jos hallitus ei olisi pyytänyt STM:ltä ja THL:ltä tilannearviota, jos se ei olisi löytänyt kalentereistaan aikaa hallituksen neuvotteluun, se ei olisi koskaan voinut todeta, että Uudenmaan eristämisen jatkolle ei ole enää perusteita. Jos hallitus ei olisi tehnyt yhtään mitään, Uudenmaan sulku olisi jatkunut sunnuntai-iltaan kello 24 saakka. Kerrankin voi kysyä, miksi hallitus teki tässä asiassa mitään? Siis jos tarkoitus oli, että tämän viikon lopun yli vielä mentäisiin. No, meiltä kysytään myös, miksei hallitus vaihteeksi sulkisi jotain muuta maakuntaa, sanotaan nyt vaikka Meri-Lappia. Sen nyt tietää, mitä siinä sitten tapahtuu. Sieltä eduskunnan paternosterhissistä ilmestyisi Vieteri Ukon lailla se Väyrysen näköinen kaveri, joka sanoi, että kuulinko oikein, että Länsi-Lappi tarvitsee pääministeri. Löytyi kirjahyllystä tämmöinen huoltovarmuuden skenaariot 2030 kirjanen. Arvatkaapa huviksenne, montako kertaa tässä mainitaan pandemia tai kasvosuoja. Arvasitte oikein, ei kertaakaan. Mutta toisaalta voihan se olla niinkin, että 10 vuoden päästä sellaisia uhkia ei enää ole olemassa tai tarpeita. Ensi viikolla pitäisi kuulla linjauksia kesätapahtumien ja kesäfestivaalien kohtalosta. Ja toivon mukaan ainakin joitakuita kyetään järjestämään. Ainakin Tampereella on heinäkuussa semmoinen festivaali, joka sopisi mainiosti ajan henkeen. Sen nimi on nimittäin Blockfest, joten toivotaan, että sitä nyt ei ainakaan blokata. Lopuksi taloutta. Myös pelastusarmeija on kantanut kortansa kekoon ja julkaissut oman selviytymispakettinsa yksin yrittäjille. Se menee näin. Ensin pelastettiin suutari Andersson, sitten suutari Pesonen ja suutari Pettersson. Maailmassa on nyt yli 500 000 koronasta toipunutta. Hyvä niin, matka jatkuu. Pysykää turvassa.